Vaienneet ovat itärajan veriset taistot jo vuosikymmeniä sitten. Me suomalaiset elämme yhä sodan jälkeistä aikaa itsenäisessä, vapaassa maassamme. Valtion sotatarvikelaitoksen ohjeistamispäällikkö Jaakko Parantainen, onko sodan uhka yhä olemassa? Taistoihin tiemmennyt käylä oloi Tarmo Mannio 50-luvulla. Muistan pienenä lapsena, kuinka siivet, korkeaäänityssarjat, Butler Brittonit olivat suuria idoleitani. Kuitenkin romanttinen sodankuva on hälvennyt ja murskaantunut. Maailmassa on sotakakko. Etkä lue lehtiä. Mitä mieltä taloudellisessa mielessä olette siitä, että me ihmiset niin paljon satsaamme rahaa sotatarviketeollisuuteen? Kyllähän, totta kai sen verran on sanottava, että kyllähän Suomi hävittäjiä tarvii. Totta kai kaikki pitää hävittää. Niillähän saa hävitettyä. Miljardit sinne vaan, joo, Holkeri, muut pellet. Panssarivaunu, niin totta kai tällaistakin voisi hyödyntää, siis viedä koululaisia kouluun ja muuta tällaisella. Totta kai kulkeehan tämä vehje. Muuten kakko. Niin. Niin. Käytätkö näitä mun juttuja jossain huupiohjelmassa jossain Tampereella? Mä oon vähän kuullut, että ei, tähän piti olla ajankohtainen kakkonen. Mitä sä poksuttelet siinä, helvetti? Mulla on housut jäänyt kesoilille, mulla tuli aika vähän kiire pussiin, niin mä pistän piirakat. Mennäänkö? Jaha, kiitos. Pohkee taivaan rohtuu kohta jo, hei. Kiitos Jaakko Parantainen. Tältä erää Ympäristöruudusta tapaamme jälleen viikon kuluttua.